Missä Seitsemän sillan saaristo sijaitsee? Seitsemän sillan saaristo sijaitsee Pohjanmaalla ja myöskin Keski-Pohjanmaalla. Eli tähän alueeseen kuuluu Kokkola, Pietarsaari, Luodon kunta, Pedersören kunta, Kruunopyyn kunta ja Uuden-Kaarelipyyn kaupunki. Meillä on erittäin kaunis luonto. Pääsee meloamaan, patikoimaan ja löytyy erittäin hyviä reittejä sekä metsästä että mereltä. Kannattaako polkupyörää pakata mukaan tai tulla fillarilla? Kannattaa laittaa mukaan. Pääsee esimerkiksi Pietarsaaresta Kokkolaan tässä loppukesästä ja syksystä pääsee pyörätietä pitkin koko matka. Ja myöskin voi risteillä esimerkiksi Jennyllä pyörä mukana Kokkolasta Pietarsaareen tai toisinpäin. Ja myöskin voi tehdä iltaristeilyä Köpmanholmenille, mikä sijaitsee sitten Luodon kunnassa. Se on tämmöinen virkistymissaari, mikä houkuttelee noin 10 000 kävijää vuodessa. Ja siellä on ravintola, siellä on maakohmisnäyttely, siellä voi jopa yöpyä ja viihtyä oikein pitkääkin siellä saaressa. Seitsemän sillan saaristossa on nähtävää luonnossa liikkujille. Entäpä historiasta kiinnostuneille? Kokkola ja Pietarsaarihan ovat historiallisia kaupunkeja, todella arvokkaita. Ehkäpä molemmissa kaupungissa on Suomen laajimmat hyvin säilyneet puutalokorttelistot ja runsaasti museoita, mutta itse tuolla saaristossa liikkuvalle tankkari Majakkasaari tarjoaa muun muassa hylkeenpyyntimuseon ja kalastajakirkon 1700-luvulta. Entäpä kulttuurin nälkäisille ja musiikin ystäville? Kulttuurin nälkäisille ja musiikin ystäville löytyy Kokkolan saaristosta Figaron Häät-ooppera, 7 esitystä 8-16.7. Monenmoista viihdettä tarjoaa myös venetsialaiset. Venetsialaiset on joka vuosi elokuun viimeisenä lauantaina sen viikonlopun ympärillä. On jokaiselle jotakin musiikkia, korkeatasoisia konsertteja ja viihdettä ja jopa sporttista urheilua. Tervetuloa Seitsemän sillan saaristoon!